Olipa onnellinen ja iloinen ääni, heleä kun heinäseimäs kurkun päässä. No todellakin just se. Mä olin heinäsirkka, mutta se olikin heinäseimäs. Apua. No hei. Tervetuloa Raharesepti-podcastin pariin. Meitä on täällä 2 pähkähullua juontaja Sanna Latvala ja professori. Niin, ja Jenna Mattila. Katsotaan, mitä tästä tulee meidän jakson nauhoittamisesta. Tästä ei välttämättä tule yhtään mitään, niin kuin ei tähänkään asti. Niin, nimenomaan. Mutta hei, kiva kun olette kuulolla. Me ollaan tänään, ajateltiin keskustella vähän tämmöisistä eri tuloluokista. Eli onko näkynyt, miten meidän ystävyyssuhteissa, jos on ollut erilaisessa taloudellisessa tilanteessa tai eri elämänvaiheessa, työyhteisöissä, ystävyyssuhteissa, YMS. No itse aloitan tämän semmoisella kaneetilla, että helppoa on olla persaukinen opiskelija kuin muutkin on. Eli mitä kokemuksia sulla on opiskeluajoilta ja siitä, kun on itse ollut niin kuin pienillä tuloilla muiden opiskelijoiden kanssa? Niin, no oikeastaan mä haluan hetken mennä tuolla sun kanootilla. Joo. Siinä mielessä, että toi aihe yleensäkin, että on helppo olla opiskelija tai persaukinen opiskelija kuin muutkin on. Siis toi on oikeasti mun mielestä niin kuin se ehkä yksi isoimpia asioita, ja tähän ei liity nyt se opiskelu, vaan nimenomaan se, että sä olet tietyllä tavalla pystyt vertaamaan omaa tilannettasi ja samaistumaan omassa tilanteessasi sun lähipiirissä ympärillä oleviin ihmisiin, niin sehän on oikeastaan se niin kuin tietyllä tavalla ratkaiseva elementti siinä, että onko se sulle itselle koettu häiritseväksi ongelmaksi tai muodostuuko siitä sun ajatuksissa jotenkin niin kuin negatiivinen asia vai onko se sitten vaan semmoinen, että tämä vaan on. Että tavallaan, että kuinka helppoa se on hyväksyä. Koska siis vähättelemättä siis sitä, miten tiukkaa opiskelijoilla on ja itsekin mä jouduin tehdä töitä, koska mä en olisi muuten pärjännyt opiskeluaikana silloin aikanaan, mutta tavallaan se on toisaalta helpompaa, koska siinä kaikki puhuu sitä ihan samaa, että no me kaikki ostetaan sitä samaa makaronia ruuaksi ja no silloin oli tonnikala ja nuudeli halpa, nykyään ei kumminkaan enää niin halpoja, mutta niinku et se on oikeasti, se on tavallaan, se on ihan totta, koska kaikki on siinä samassa, niin kaikki tavallaan on sitä samaa porukkaa, erottumatta niin kuin sen oman talouden tilanteensa. Tai oikeastaan enemmän siis erottuu ne, joilla on taloudellisesti niin kuin hyvät resurssit opiskelijana, koska se on poikkeuksellisempaa. Niin sitten sitä vähän niin kuin ihmetellään, että onkin ollut varaa ostaa sitä ja tätä, kun toisilla ei ole. Niin tai se on jopa semmoista vähän härnäämistä, että pappa petaalaan. Joo, siis sehän on heti se uskomus ja ajatus siitä, että eihän sulla voi olla, että jokuhan sen tämä maksaa. Niin, totta. Mutta onko sulla ollut nyt tässä aikuisiässä, nyt on tälläkin hetkellä vähän tämmöistä tulorakenteessa muutoksia sairausloman myötä, niin ootko sä nähnyt sitä sun henkilökohtaisissa valinnoissa kautta ystävyyksissä tai että jos sulla ei ole tällä hetkellä ollut niin kuin säännöllisiä 2 tonnin palkkatuloja, vaan niin kuin, minkälaisia ajatuksia sulla tästä nyt on sairausloman ajaltakin esimerkiksi herännyt? Niin, no siis kyllähän mä oon, jos ajattelee, että tässä on nyt pyristelty pitkään, siis kuitenkin pyristellyt vuoden noin 1 000 euron kuukausituloilla kaikkiaan, niin kuin semmoisilla varmoilla, jos ajattelee. Mutta onhan se siis toisaalta jotenkin, mä oon aina ollut ehkä semmoinen, että mä oon niin avoin toisaalta myös siitä mun tilanteesta, että sit tavallaan niin kuin kukaan ei oleta, niin kuin, siis jos mä oon oikeasti ihmisten kanssa keskustellut, jos mä sanon keskustelussa käy ilmi, että mä oon nyt ollut pitkällä sairauslomalla. Ei tarvitse kertoa, niin kuin, että kuinka pitkällä ja mikä mun työstatus on. Mutta jos mä oon tosi pitkällä sairauslomalla, niin saman tien ihmisillähän tulee se niin kuin, ajatus, että okei, se on tiukkaa. Koska tavallaan se niin kuin, yleisesti siitä puhutaan, että se on tiukkaa, koska se vaikuttaa tuloihin ja muuta. Et siinä mielessä niin kuin, koska mä oon ollut avoin siitä, että mä oon sairauslomalla, niin tavallaan mä oon ollut tosi häpeilemätön niin kuin siitä mun tulotilanteesta. Se ei ole aiheuttanut mulle. Että totta kai sit on oikeasti, onhan se nyt ihan selvää, että jos ajattelee, että pelkästään niin kuin meidän välillä tuloero on
1000–2000 € nettotuloissa per kuukausi, niin siis, että se on tosi iso, niin okei, eihän se vaikuta siihen, mitä me puhutaan, miten me puhutaan. Niin kuin, ei paitsi, että tarjoat mulle lounaan. Sekin vielä, niin siis tuon sulle synttärilahjat, niin, tarjoan lounaan. Eli siis, niin, kyllä, just näin, että sit kun on tommosia loisia ja lokkeja kuin sinä, niin siinä mielessä vaikuttaa, ei oikeasti, siis eihän se tavallaan vaikuta millään tavalla meidän vuorovaikutukseen ja tämmöiseen toimintaan, mutta kyllähän se sitten taas niin kuin joissain hetkissä väkisinkin tekee itselle niitä hetkiä, kun on silleen kuin toinen, että vaikka niin kuin, että ostaa sijoitusasunnon ja sai näin paljon palkkaa. Ja niin kuin, että siinä ei ole yhtään semmoista niin kuin toista kohtaan negatiivista, että tukusat tommonen, vaikka meinasin nettitrolliksikin ruveta tämän kauden alussa. Mutta ei siinä ole sitä, mutta onhan se niinku, väkisinhän siinä tulee niinku hetkittäin niitä fiiliksiä, että perhana kun niinku itse ei ole tossa. Et tavallaan siinä mä näen kyllä sen, että jos on erilaisen tulotilanne itsellä kuin ympäristöllä, ja ympäristöstä tulee koko ajan semmoista niinku, tavallaan tietynlaista niinku onnistumista, semmoista, mitä sä niinku ihailet, että mäkin haluun ton. Joo. Ja jos tuntuu, että mä en niinku pysty mennä sinne, että jos tuntuu, että mä pystyn mennä sinnekin, että mäkin olen menossa sinne, niin silloinhan se ei haittaa. Silloin se on sitä hyvää polttoainetta ja energiaa. Mutta jos on se fiilis, että mulla mä on en pääse täältä mudasta mitenkään nousemaan. Niin, että jos sellaisia hetkiä tulee, niin silloin se tuntuu kyllä keljulta olla tavallaan itse niin. Mutta sitten toisaalta munkin niinku lähipiirissä, siis kun mä en ole koskaan ollut semmoinen, joka matkailee, siis niinku ulkomaille, niin, enkä juuri kotimaassa, kun mä oon tosi kotihiiri, ja koko perhe, mulla on tosi paljon vaan niinku oman perheen kanssa yhdessä, mulla on tosi edullisia harrastuksia, muun muassa toukokuun aikana käytiin vain 700 € yhteensä niinku taulutarvikkeisiin, toki on saanut myytyykin taideteoksia, halpoja mutta tämmöisiä, niin tavallaan, että mä en koen niinku niitä paitsijäämisen hetkiä. Et kun mä en ole se festari-ihminen, että mulla ei ole sitä, että oi vitsi, kun kaikki kaverit oli kesällä niinku festareilla ja tuolla ja tuolla ja tuolla, että mä en päässyt, tai mulla on iso kaveripiiri, missä koko ajan joku menee naimisiin ja niinku, siis kaikkea tämmöistä, niin. että pitäisi olla kaasona siellä ja täällä, ja noi lähtikin kaasona polttarit viettää Espanjaa ja mulla ei ole varaa. Niinku, et kun mulla on tavallaan toisaalta niin pienet piirit. Niin sit toisaalta mulla tulee hirveän vähän semmoisia hetkiä, jolloin mä tavallaan kokisin sen pettymyksen siksi, että mulla ei ole johonkin varaa, mihin jollain muulla on varaa. Joo, ja mä luulen, että siinäkin ikä tekee tehtävänsä, että silloin 20-vuotiaana sitä varmaan vertaili paljon enemmän, että mitä muut teki kesätekemisiä tai muita, että ehkä se 30 ikärajan ylittäminen. Väität sä, että me ollaan vanhoja, mutta sä oot 35, ajattele. Niin, 2 kertaa toi, niin sä oot 70. Joo, ai kauhean. Rollaattori-ikä lähenee, mutta ei siis mun mielestäni, en mäkään ihan hirveästi enää nykyisin. No toki, kun tässä hetkessä oikeastaan, mitä nyt elän, niin musta tuntuu, että ei mulle edes ole semmosia niinku, mulle ei tule ehkä semmoisia juttuja, että no mä en voi tehdä koska mulla ei ole rahaa. Koska nythän mä sitä on silleen, että no mä voisin tehdä, jos mä haluaisin. Mä voisin myydä sijoituksiin, tehdä sitä. Mulla olisi rahaa. Toki en nyt ostaisi mitään 100 000 € venettä, että ajelettisin siellä Natan ja Andreen kanssa. Niin, mutta onko sulla niinku lähipiirissä niitä, jotka oikeasti niinku... Niin, ei ehkä joilla on ole. se 100 000 vene. Kun tämähän on myöskin se, että jos ei sulla ole tavallaan, jos sä olisit sellaisessa niinku ympäristössä, niinku ystäväpiirissä, että siellä olisi muilla 100 000 vene, miljoona-arvoinen asunto, niin siinä tilanteessa se sun tulotaso olisi kuitenkin niinku tosi erilainen niihin verraten. Totta. Niin eihän sulla tavallaan ole sitä semmoista vertailutilannetta. Että jos sun frendit miettii, että ne lähteekö ne Espanjaan vai Mallorcalle 3 kertaa vuodessa, ja sä oot silleen, että hei kiva, mä käyn tuolla ja täällä muutaman kerran. Niin kuin, että tavallaan sä oot toisaalta tällä hetkellä aika samassa. Niin, no se on kyllä ihan totta. Että jos olisi sitten niillä kalliit huvipurret ja semmoiset, että ne, no toki on niin kuin, että rakentanut taloa ja ostanut siis ehkä silleen, mutta... Mutta sekin ota huomioon, että ei noilkaan ihmisillä ole kädessä se raha. Niin. Kun sehän se on, ketä me tunnetaan vaikka tämmöisiä, niinku, jotka on siis oikeasti, niinku, siis sillai, he ovat niinku varakkaita nettovarallisuuden kautta mitattuna ja tehnyt niinku huomattavia taloudellisia panostuksia ja niinku onnistumisia. Mutta tällä hetkellä pitkälti me tunnetaan sellaisia ihmisiä, jotka ovat matkalla sinne, minne he haluavat olla menossa, niin
tällä matkalla ne ei käytä sitä rahaa niin kuin sillä tavalla siihen omaan elintasoon, semmoiseen tiettyyn boostiin niin paljon vielä. Et me nähdään ehkä 10 vuoden... Vaan remppailee vaan vuokralaisille siistimpiä asut. Niin, toki tosta, siis kyllähän mä niinku just koen tollasesta sitä FOMOa, että niin toiset haluaisi olla ostelemassa ja remppailemassa. Mutta tässä on ehkä vähän se, että kun meillä tavallaan, niinku, me ollaan sit kuitenkin jotenkin ajatuksissa sit niin samalla tasolla, vaikka sitten niinku rahatilanteessa olisi ero. Mutta mä ehkä uskon, että yksi iso tekijä on se, että on löytänyt niitä asioita, mitkä itselle on tosi mielekkäitä. Että tavallaan on löytänyt niitä omia juttuja. Koska mulla on ainakin se, että kun mä koen, että mä saan tehdä niitä asioita, mistä mä tykkään, missä mä oon hyvä, mistä mä nautin, niin eihän mulla samalla tavalla tuu semmoista oloa, että ei vitsi, mäkin olisin halunnut olla tuolla. Että sitä semmoista kateutta ei tuu niin paljon. Totta. Sellaista niin kuin jotenkin, että kokee puutetta itse. Niin, kun löytää niitä itselle semmoisia tärkeitä juttuja, miten haluaa viettää aikaa ja missä tapahtumissa haluaa käydä tai ei käydä ja näin. Niin ei ole sitten semmoinen, niin kuin, että ei vitsit, että kun jäin taas näistäkin kemuista paitsi tai muuta. Että se kyllä varmasti vaikuttaa. Ja mä sanon silti, että se vaikuttaa myös se ikä tähän. Että et jos niin kuin 20-vuotiaana miettii, niin kyllä silloin oli paljon enemmän FOMOa ja semmoista, että kaikki meni ja teki ja itselle ei ollut rahaa. Ja en mä kyllä tiedä, oliko se niin muillakaan rahaa, mutta jollain. Se mielikuva ehkä. Niin. Että ne näitä makseli. Mutta jos meillä on niinku kuulijoissakin sitä nuorempaa porukkaa, niin ehkä se vaatii sen tietyn itsevarmuuden myöskin. Niin, mennäisin just sanoa, että mä luulen, että se ikä on tuonut sitä tiettyä itsevarmuutta ja niinku itsensä ymmärtämistä, just että on löytänyt niitä juttuja, koska on kerännyt kokeilla asioita. Kyllä. Niin tavallaan se, että joo, se on ikä, mutta se on nimenomaan se ikä on tuonut juuri ne tietyt niinku muutokset ja kokemukset ja oivallukset ja ymmärryksen. Koska aika on kulunut, on päässyt testaa. Et siinä tavallaan mä näen myöskin, että jokaisen pitää vähän niin kuin kulkea semmoinen jonkunlainen niin kuin polkunsa. Kivikko. Mutta kyllähän täytyy sanoa sit se, että tämähän on siis semmoinen aihe, miksi me tätä haluttiin niin kuin tässä jaksossa käsitellä vähän, mikä tuli myöskin niin kuin ihan tuolta Instagramin puolelta seuraajilta. Eli vähän niin kuin toivetta tavallaan siitä, että kun on itse ollut tai on vaikka pienituloinen ja nimenomaan nyt me ehkä ei puhuta niinkään siitä, että vaikka niin kuin itse olen ollut pienituloinen tässä vuoden ajan niin kuin sairauden takia ja sairasloman takia tai sairauspäivärahan takia, että on vaikka niin kuin sen palkkatason takia. Eli sä teet töitä, sulla on ihan yhtä vähän aikaa kuin kellään muulla, sä olet niin kuin töissä nämä asiat ja silti sulla on niin kuin huomattavasti vähemmän tuloja kuin vaikka jollain sitten tutuilla tai ystäväpiirissä tai perhepiirissä tai mitä tahansa. Niin mä ymmärrän, että siinä tavallaan se on erilainen se kokemus, koska jotenkin niin kun sä menetät sitä sun vapaa-aikaa ja vapautta valita sun siitä, missä sä oot ja mitä sä oot tekemässä, ja sit sä menetät sitä tavallaan niin kuin huonommalla korvauksella kuin ehkä jotkut ympärillä, niin silleen mä ymmärrän, että se voi tuntua tosi niin kuin tavallaan vaikealtakin, sekä niin kuin sitten niin kuin se oma tilanne turhauttavalta, mutta sitten myöskin jos tietää, että vaikka omassa työyhteisössä on niitä, että sä tiedät vaikka, että ne tienaa sua vaikka 2 kertaa enemmän, että tekee eri työtä tai jotain, tai ystäväpiirissä, sitten sä kuulet sitä, että oi voi, kun on niin hirveä tilanne, kun ei ole varaa ostaa uutta venettä. Niin se on ehkä semmoista, että tavallaan, että vaikka siis jokaisellahan meillä on oikeus kokea niin kuin tietysti niin kuin itse omassa tilanteessaan niin kuin stressiä ja kuormitusta ja pohtia niitä, mutta että siinä varmaan niin kuin kyllä tulisi niin tulee sellainen keskisormi pystyssä, että haista nyt, että tässä on muilla pienemmät tulot ja et voi valittaa. Niin, siis vähän toi. Että se on vähän niin kuin semmoinen ristiriitainen, että jos sä joudut tavallaan kuuntelemaan muiden ihmisen valitusta siitä, kun sä itse mietit sitä, että ensi kuussa pitäisi uusia talvirenkaat ja että okei, mä en nyt sit syö tässä kuussa kuin kaurapuuroa, niin kuin tälleen vähän karrikoidusti. Ja sit sä katot niinku vieressä sitä, että mulla ei nyt tässä kuussa vitsi, kun mä en nyt saanut ostettua niitä koko Chanelin niinku laukkua nyt, kun ne oli nyt kaikki varattuja. Nyt joudun maksaa niinku 5 000 varausmaksua, että mä saan sen laukun. Mua harmittaa niin paljon, mä joudun odottaa ja mulla menee nyt niinku 100 enemmän rahaa. Niinku silleen, hei haloo. Onhan se niinku ihan eri puhe, mitä me käydään. Ja itsekin on syyllistynyt tuohon, kun on ollut sille asunnon käsirahan haalimiseen ja remontin kanssa, että kun ei ole rahaa, ja mistä mä nyt haalin, miten mä saan maksettua sen keittiön. Sitten loppupeleissä tietää, että no ei se ihan niin asia ole. Mutta tämähän se myöskin on, että jokainen meistä tulee omaan tilanteeseen, koska se oma tilanne on aina meille itselle niin kuin tavallinen.
Että vaikka se muuttuisi dramaattisesti jostain, missä me ollaan aikaisemmin ollut, niin kuin sullakin, että onhan sun varallisuustaso ja kaikki ihan eri kuin joskus 5-6 vuotta sitten. Mutta kun sä olet elänyt tätä elämää, tätä matkaa, niin se on sulle tavallinen tilanne nyt. Joo. Niin ethän sä niinku pystykään enää tavallaan niillä 5 vuotta, 6 vuotta sitten olevan Sannan aivoilla niinku näkemään nykyhetkeä. Niin, sehän se on. Niin siksi tavallaan sitä ei myöskään niinku tajua, että miten tietyllä tavalla niinku turhia valituksia ja huolia. Tai siis sanotaan näin, että jos asian voi ratkaista rahalla, niin sehän ei ole ihan huoli. Ja niin kuin säkin olit vaan silleen, että kun mä en halua luopua mun sijoituksista, eikä se, että sulle ihan oikeasti olisi sitä rahaa, mistä sä pystyt hyvin niin kuin päivässä saamaan niin kuin 70 tonnia käteen. Niin silleen, ei se ole ihan hirveän iso. Sitten mä oon silleen vieressä silleen, että 800 euron Kelan sairauspäivärahat peruuntuu, että mä joudun maksaa 200 euroa siitä, että mä saan sinne uuden lausunnon ja että 4/4 siitä pienestä rahasta menee, että mitähän meidän perhe syö ton kesän ajan. No sitä possua, mitä se miehes kävi ostamassa. Se on se, alkaa olla pikkusen homeessa loppukesästä. Ei, mutta siis joo, mutta tavallaan tää on just se, että se on ehkä niinku semmoinen, että tämmöisessä kun elää sitten tosi erilaisissa niinku ympäristöissä ja toimii erilaisissa paikoissa ja ympäristöissä, niin nämä niin kuin voi olla tosi paljon tunteita herätteleviä asioita siis yleensäkin. Niinpä. Niin ja sitten just jos ajattelee tavallaan sitä, että miten niin kuin luovis semmoisessa tilanteessa, että jos sulla on selkeästi tosi niin kuin paljon paremmasta tuloluokasta olevia niin kuin lähipiirissä tai ystäviä tai kenen kanssa sä kuitenkin haluat viettää aikaa. Että miten niin kuin sitten, että jos se on silleen, että hei lähdetäänkö, että 100 euroa nyt maksaa tämä, mitä se sitten se voisi ollakaan, lähdetäänkö hotelliin vaikka Helsinkiin. Sille toiselle se on 100 euroa pieni raha, skumpat siihen päälle ja muut, mutta toiselle se voi olla oikeasti niin kuin se viimeinen satanen. Ei ole mahdollisuutta siis yksinkertaisesti käyttää. Niin siinä onkin sitten tavallaan se kysymys, että miten pystyisi luovia niissä tilanteissa, että ei tarvitsisi niin kuin aina kaikkeen sanoa ei, että en pysty, mutta sitten kuitenkin, että myös pystyisi kieltäytyy tietyistä asioista, että siinä onkin, että miten semmoisen kanssa sitten tavallaan. Niin, ne on aika haastavia, siis siinä mielessä haastavia, että toki tässä on mun mielestä aina se, että tämä on tavallaan tosi nurinkurista itse asiassa, että useinhan niin kun, jos me ajatellaan niin kuin aidosti läheisiä ihmissuhteita, oli se sitten perhettä tai ystäväpiiriä, mutta semmoista, jotka oikeasti on meille läheisiä, niin useinhan ne nyt tietää meidän asioista. Ja mä tiedän, että on tosi paljon niitä, jotka on vaikka velkaantuneita ja he ei ole kertonut edes puolisolleen, että mä tiedän, että tämä on, koska mä oon käynyt näitä keskusteluja, mutta niin kuin usein kuitenkin niin kuin on se tilanne, että ystäväpiirissä, että mä en tarkoita tässä nyt semmoista niin kuin todella vaikeaa, tiukkaa rahatilannetta, mutta sillä, että sulla on vaikka pienemmät tulot selvästi kuin sun ystäväpiirissä ja niin kuin näin, niin kyllähän ne tietää. Siis sillä tavalla, että yleensä ne tietää, ja koska ne tietää sen ja ne haluaa viettää sinun kanssa aikaa, niin usein siinä pystytään käydä sitä keskustelua, että hei, mitä voitaisiin tehdä, mikä sun tilanne on. Ja siis kyllä mä oon itse esimerkiksi taas, että jos mulla on ollut hyvä taloudellinen tilanne, niin musta on ihana ollut, että mä oon vaikka mun ystävä voinut viedä leffaan. Siis silleen, että mä maksan se hänen leffalipun. Että niin kuin tosi pieni asia, ja jos se mulle siinä hetkessä 15 euroa on pieni raha, niin miksi ihmeessä mä en tekisi sitä? Että mä en tarkoita tätä, että nyt niin kuin Sanna taas minun siivelläni taas lähdetäänkö sinne kylpylään? Minä maksan. Ei, mutta siis, niin kuin, että kyllä mulla ainakin, että jos mulla aidosti on hyvä tilanne, niin musta se on aidosti ihana. Siis mulla tulee tosi hyvä mieli siitä, että mä voin toisen antaa lahjoja. Niin tavallaan lahjaksi vähän niin kuin, tai sillä että mä maksan tarjota. Musta se on ihanaa, mutta mä en hyväksy sitten taas sellaista, että multa odotetaan sitä, että hei Sanna, koska sulla on parempi palkka, niin itse asiassa mennäänkö sinne kylpylään. Niin, nimenomaan. Mutta tämähän vaatii sitä, että on semmoinen keskusteluyhteys, että näistä pystyy puhumaan. Ja silloin tavallaan mun mielestä niin kuin on helpompaa niin kuin sopia asioita, mitkä on mahdollista toteuttaa niin kuin kaikkien. Ja sillä tavalla, että se kaikille toimii. Mutta tämä on jännä meissä ihmisissä, että monesti itse asiassa meillä on isompi paine näyttää ulospäin okolta vieraille ihmisille. Niin, naapureille. Niin, tai siis tiedätkö, niin kuin vaikka se, että sä oot työyhteisössä. Ja työyhteisössä on totuttu käymään vaikka niin kuin lounastauolla niin kuin ulkona lounaalla. Niin
voi olla iso kynnys olla menemättä mukaan, koska tavallaan siinä niinku tietynlainen semmoinen yhteisöllisyys jää heikommaksi, jos niinku lähes kaikki muut menee. Ja sitten taas, jos sulla on, vaikka sulla olisi hyvät tulot tai muut, että jos sulla on vaikka velkojen tai kulujen takia niinku silleen tiukka tilanne, että sulla niinku sitä käyttövaraa on vaan vähän, niin se voi olla sulle liian kallista, että sulla ei ole varaa siihen. Mutta itse asiassa monesti semmoiset ihmiset kokee vielä niinku vaikeammaksi. Totta. Koska tavallaan siinä on vähän sit se, että kun ne ei ole silleen läheisiä, niin sä et halua välttämättä olla, että hei, by the way, mulla on nyt tosi tiukka taloustilanne, että voitaisiko hei kaikki huomenna ottaa vaikka niinku, käydä tuosta kaupasta hakea jotain salaattibaarista, tulla syömään tänne salaatit, ja sulla on sitten itse ne omat eväät, että ne kaikki tulee sinne. Niin, että se voi olla paljon isompi kynnys ehdottaa. Ja pystyy myös hyvin samaistumaan, kun aloitti toukokuussa uudet työt, niin siellä ensimmäiset 2 viikkoa mentiin muiden mukana lounaalle, vaikka mä en ole 8 vuoteen niin kuin, ottanut töihin, tai siis että mä oon aina ottanut eväät niin, mukaan. Mutta siinä sitten mentiin niin kuin lampaat jonossa mukana, mutta toki sitten kokee myös, että kun on uusi työyhteisö, että haluaa sitten niiden kanssa just sitä sosiaalista, tutustuu siinä alkuun, mutta sitten kun menee vähän aikaa eteenpäin, niin sitten mä voin tuoda sen mun oman makaronilaatikon ja mennä taukohuoneeseen vaikka yksin syömään, koska mä oon päässyt jo siihen työyhteisöön. Mutta varmasti just se, että... Nämä on just niitä vaikeita tavallaan. Niin, että sit sä oot silleen, että no meenkö ekana päivänä niin kuin muiden kanssa lounaalle vai meenkö yksin sinne taukohuoneeseen? Niin ja sitten jos sulla on taloudellisesti semmoinen tilanne, että sulla, niinku, että sulla on ehkä mahdollisuus käydä kerran viikossa lounaalla ulkona, että sitten se on vielä ok, mutta muuten ei, niin 4 kertaa viikossa joudut jättää sen pois. Niin tavallaan musta tämä on niinku semmoinen mielenkiintoinen, että kun me ollaan niin sosiaalisia eläimiä, ja totta kai varsinkin tuollaisissa muutoksissa, että uusi työyhteisö tai joku, niin totta kai sulla on iso tarve päästä siihen jengiin mukaan ja ryhmäytyä. Siis sehän on ihan selkeä, ja se on työyhteisö, se on kaikkien etu. Mutta se on tosi hankala, että jos niinku tällaisissa tilanteissa on hyvin iso ero siinä omassa käyttövarassa, versus mitä ehkä ympäristö toimii, niin se on tosi vaikea. Siis sama niin kuin oikeasti tämmöiset tilanteet, että kerätään vaikka sitten niitä eläkkeelle lähtevien, tiedätkö, jotakin synttäri tai siis jotain tämmöistä niin kuin lahjakassaa. Niin se on jännä, että monesti niissä, niin kuin, missä on niin kuin vähän vieraampia, etäisempiä ihmisiä, niin sit siinä onkin isompi paine toimia jotenkin tämän ryhmän niin ei mua tuolla, kun 8 vuotta XXL:ssä, niin on ollut vaikea kieltäytyä, että osallistun siihen jääkiekkojoukkueen keksipaketin, 8 € keksipaketin ostoon, niin en varmana osta, mutta nyt kun on tuolla uudessa työssä, niin Pirjo jää eläkkeelle, en ole koskaan nähnytkään, mutta mä laitan 5 sinne. Niin, mutta siis tämähän se on. Ja sen takia niin musta on ehkä niin ainoa, mihin tämmöiseen niin voi vaikuttaa tietysti, on niin yleisesti puhua näistä aiheista, niin mitä tämän podcastin avulla tehdään. Ja totta kai niin jollain tavalla, että saataisiin sitä keskustelukulttuuria niin sitä kautta niin normalisoituu tämä rahateeman suhteen yleisesti. Koska siis tämähän on ihan älytöntä, että sitten kuitenkin ihmiset saattaa, niin hyvä, ettei ensimmäistä kertaa, niin kun sä meet johonkin paikkaan ja siellä on pullaa, niin joku saattaa olla silleen, että hei, en mä nyt, kun mä oon täällä ketoruokavaliolla. Niin, että hei, haloo, eikö se nyt ole pikkusen henkilökohtaista, mitä sä niin elimmistössä tunget ja mitä sä niin tursutat siellä pihalle? Miksi se raha on niin? Koska toki, mutta tässä on se, että semmoinen tietynlainen niin tämmöinen niin laihdutuskulttuuri, että tämähän on ollut niin pitkään semmoinen niin tosi yleinen ja se on niin tosi normalisoitunutkin, mutta siis se on vaan tavallaan jännä, että miten jotain tosi henkilökohtaista ihmiset kertoo itsestään, mutta sitten ei kuitenkaan tähän liittyy. Niin. Sitä raha on ollut niin pitkää tabu, mutta onneksi me ollaan tässä näitä rikkomassa näitä rahatapuja koko ajan. Niin kyllä, tehdään osatyö. Niin, hoidetaan oma tonttimme, että olisi niin kuin avoimempaa rahapuhetta muutenkin. Mutta onko sulla jotain koottuja selityksiä tai valkoisia valheita, että sä et päässyt niinku erilaisista tämmöisistä tilanteista, niin, että sulla ei ollut mahdollisuutta tai sä et ole halunnut käyttää rahaa. Kun siis mun oikeasti, siis sehän se onkin, että mä tiedän, että mä oon ehkä vähän niin kuin sille dorkakin siinä mun avoimuudessa tietyllä tavalla, että mä tiedän, että jotkut ehkä on vähän jo silleen, että toi nyt on pikkusen niin kuin rajaton tyyppi, mutta mä oon. Ja mähän on silleen, että mulle kun on soitellut sitten pitkin vuotta sairausloma-aikana niin kuin yrityspuolelta, että jostain myynnistä tai jostain liittymään, siis ihan mistä tahansa. Niin mä oon vaan sanonut, että hei, tiedätkö, mulla on semmoinen juttu, mulla ei tule firmaan rahaa, mä oon sairauslomalla ollut pitkään, on edelleen. Että sitten ne osaavat, että sori, totta kai, ei mitään. Niin. Ja, ei ole tarvinnut sen pitempään selitellä. Niin, ja tavallaan se on niin kuin, että eihän, siis se on täydellinen totuus, ja se on absoluuttinen kieltäytyminen. Mun ei tarvitsisi tietenkään edes perustella sitä,
mutta silti se on tavallaan semmoinen asia, että kukaan ei nikottele niin yhtään sen jälkeen mitään. enää. Ja mun ei edes tarvi valehdella. Niin, mutta sitten jos se sairausloma loppuu vuoden päästä, oot sitten silleen, että joo, mä oon tässä ollut töissä, mutta sitten jatkat vaan sitä. Eikö mä voin sanoa, että mä olin vuoden sairauslomalla ja meinasin mennä firmakonkkaan. Niin, nimenomaan, että nyt mä paikkailen niitä. Niin, nimenomaan. Tämä menee pitkään, Sanna. Tämä menee ainakin 2 vuotta tämä. Kyllä, toipuminen siinä niin kyllä. rahallinen puoli. Joo. Mutta onko sulla hei oikeasti tällaisia valkoisia valheet sitten vähän niihin vähän niin kuin millä on pystynyt luoviin? Niin. No ainakin varmaan siis liittyen ehkä alkoholiin ja semmoisiin, niin sitten on aina voinut sanoa, että on autolla. Niin, että jos ei ole halunnut käyttää vaikka rahaa alkoholiin, että on ostanut sen vissyn tai että jos mennään vaikka terassille, niin jos ei halua laittaa 10 pisseen, niin sitten sanotaan autolla, vaikka siis oikeasti olisikin autolla. Niin, joo. Mutta ainahan sen autokin voisi jättää, jos oikein niin olisi ja mennä taksilla kotiin, mutta se vasta maksaakin. Niin, kyllä. Niin sitten voi ottaa sen kokiksen tai jonkun muun. Mutta en mä tiedä, kyllä mäkin on sitten vähän semmoinen, kyllä mä jotenkin ne ehkä sitten kiertelen. Tai hiljaisesti silleen niin kuin poistun paikalta, niin kun se... Ottaa semmoisen sivuaskeleen. Joo, kun se tiimin keksipaketti tulee siihen, että joo, 8 eurolla nämä mummon piparit, niin ostatteko, niin mä oon että mä lähden tästä vessaan. Niin, menisin just sanoa, ennen kuin sä sanoit, että mulla tuli just mieleen sillä, ai vitsi, mulla pitää käydä oikein pissalla käydään, niin kun tulee tuo seuraava asiakas tai jotain muuta. Joo, mutta ei nyt ole ehkä semmoisia niin koottuja selityksiä, mitä niin sit käyttää, mutta kun siinä tulee ehkä just seitä semmoinen pieni semmoinen, että ei kehtaa sitten kuitenkaan ihan sanoa, mikä se oli se 4. kohta. Eikä kun 4. kohta oli se... Se on tää mun. Tai tämähän ei ole edes yliaggressiivista, tavan rehellistä. Mutta 4. kohta oli sitten semmoinen niinku, vedetään ihan uhriutuminen. Niin, vedetään ihan överiksi silleen, niinku, että haluat sä oikeasti, että mä velkaannun teidän takianne? Joo, en ole semmoista lähtenyt vielä. Kokeile vielä. Joo. Mutta tämä on niinku ehkä mun mielestä, no toisaalta siis jos ajattelee sitä, että kyllä mä niinku sen koen, kun mulla on oman puolisoni kanssa, siis tietysti nyt on vielä niinku dramaattisesti eri tulotaso tai niinku palkkataso tai ansiotaso. Totta kai siis meidän perheessä on, siis siinä mielessä meillä on yksi elintaso tietysti meidän perheessä, mutta kyllä mä koen sen todella, niin kun mulla on niin iso tarve olla niin kuin itsenäinen ja semmoinen niin kuin jotenkin tietyllä tavalla päättää itse asioistani ja näin. Ja ei ole sellaista, että mä kävisin mieheltä pyytämässä rahaa johonkin. Näin. Tulee semmoinen, että kun on aina ollut strong independent woman, niin kyllä siinä on vähän semmoinen, niin kyllä. Ja sitten tavallaan myös ihan rehellisesti se, että kun toinen on silleen, että tossa oli tommonen juttu, toi maksaisi 500, mä voisin niinku miettiä. Niin siis totta kai käyttää omat rahansa, ei niinku, mutta kyllähän siinä tulee niinku hetki, että on silleen, niinku, että mäkin haluan voida olla siinä tilanteessa, että mä oon silleen, että hei 500, mä voin käyttää, jos mä haluan, ihan niinku miten vaan kuukaudessa. No onko sitten semmoisia elintaso-ostoksia esimerkiksi uusi telkkari tai paljon, mikä pitää olla hienompi kuin naapureilla, että mitä sitten just ajattelee, niin kuin, että eli rupeaa löytyy niitä grillejä piha täysin. Niin, no siis tää on tosi hauska. Siis mähän oon oikeasti, siis mä oon ihan käsittämättömän niinku sellainen, että mä niinku, siis hankinnoissa varsinkin. Ja käytän kaikki loppuun. Puolisonikin kyllä on semmoinen, joka käyttää loppuun. Mutta kyllä hän on, niin kuin mä oon kertonut, hän on kulinaristi. Että tosiaan meillä on esimerkiksi niin kuin 2 erilaista grilliä plus pizzauuni. Ja ne ei todellakaan mitkään ole niitä edullisia, vaan ne on jotain, niin kuin, että ne on varmaan maksanut yhteensä 3-4 tuhatta euroa. Ja mieheni rupesi haaveilemaan paljusta. Eli tästä tämmöistä ulkoporeammeesta silloin joskus. Olikohan se 2020 vai 2019? Varmaan 20. Ja no sit sitä mietittiin ja katsottiin ja vertailtiin ja sit mä olin vähän silleen, että no joo, voidaan se tonne pihalle niinku hankkia. Mutta se on semmoinen 7 tonnin niinku hupiostos, missä mä oon käynyt varmaan valehtelematta 15 kertaa koko tänä aikana. Eikä siis ihmiset... Etkä edes mua kutsunut paljuilemaan teille. Ei kukaan muukaan, ketään muuta kuin vielä kutsut sua siinä pihassa. On se valmiina, siellä on vedet. Siis niinku, mutta tämä on ehkä semmoinen, että mitä mä niinku mietin, että siis yhdessä se maksettiin, ostettiin. Ja tavallaan se on toisaalta, mä uskon, että se niinku esimerkiksi asunnon myytävyyttä kyllä helpottaa. Että se on tavallaan semmoinen pihavaruste sitten ja tulee jäämään siihen pihaan aikanaan ja se on siinä terassille näin, mutta
Et jos nyt olisi silleen, että laittaisitko 7 tonnia paljon? Tai ainakaan nyt tässä sairas näillä rahoilla ja näin, mutta Siis olisi voinut käyttää, olisi vaikka mieluummin häät, oikeat isot kunnot häät järjestänyt ehkä sillä rahalla. Joo. Ehkä meillä on taas sit näitä, niin kuin sanotaan, että renkaalla toimivia, niin niitä löytyy ja toki ne ei ole just mun niin kuin maksamia, mutta on ollut moottoripyörää, on ollut avoautoa, on vene, on matkailuauto. Onko vene? On venekin, mutta se on mökillä. Onko se semmoinen soutuvene? Ei, niin nimenomaan. Ei ole se 100 tonnin mikään Nathan. Sen takia se 100 tonnin venettä. Silloin oikeasti joku 80 tonnin vene, niin pitäisi saada vaihdettua. Ei ole pulpettivene, mutta maksoi sekin 10 tonnin. Mikä on pulpettivene? Mä en oikeasti... Joo, siis ei mikään semmoinen, missä voit nukkua, vaan siinä on vaan siis se semmoinen ratti. Ja niin, semmoinen... mutta se on oikea vene. Herra Jumala, sä oot oikeasti... Siis ei mulla. Vaan... No ei, mä luulen, että se on semmoinen semmoinen perusvene, missä on moottori vaan perässä, missä kalastellaan ja soudetaan. Juman kautta. Sillä me sanotaan, että viime kesänäkin taidettiin juhannuksena kerran ajella sillä, että kovalla käytöllä on. No mut juman kautta, muijalla on oikeasti vene. Ei mulla. No teidän perheessä. Niin. Mutta nyt jos kysyisit, että laittaisinko 10 tonnin veneeseen, niin kuin sä laittaisiko 7 tonnia paljon, niin en laittaisi. Mutta ethän sä laittanutkaan. Ei, niin. Mä oon kuitenkin laittanut siihen oma rahaa. Niin. Joo, mutta on elintaso-ostos, että olisihan se soutuvenekin, kyllä silläkin olisi päässyt ja pärjännyt, mutta pitihän sitä saada sitten. Ja onhan se mökkikin tavallaan semmoinen elintaso. Siis jos oikeasti niin miettii, että onhan se, että on mökki. Ei se, siis sehän on perinteisesti semmoinen, että omistusasunto, kesämökki. Semmoinen niin kuin, tiedätkö, idylli. Niin, semmoinen niin kuin jotenkin, jos ajattelee suomalaisia eläkeläisiä, niin varmaan niin kuin, tämä nyt on vaan ihan siis hatusta, mutta yleisesti, että varmaan siellä niin kuin yli puolella on kesämökki ja omistusasunto tyyppisesti. Että se on ollut se semmoinen, niin kuin, miten matka on mennyt. Niin, nimenomaan. Ei silleen, että kuinka paljon sulla on varallisuutta osakkeissa, vaan että onko sulla oma talo ja mökki. Joo, jokaisella on oma koti tai niin kuin oma omistusasunto ja mökki. Ja pihasauna. No melkein, jos ei se ole siellä talossa. Niin, että teillä on aika paljon itse asiassa tämmöistä. Mutta ei ole siis enää, moottoripyörä on myyty pois ja avoautokin on myyty pois. Että tavallaan aina joku myyty pois ennen kuin toinen on tullut tilalle. Joo, mutta kuitenkin. Mutta kyllä se varmaan siihen jokin elintaso niin tämmöiseen, että... Ja sitten kun on itselle silleen, että no se vene vaan on siellä, ei se nyt niinku... Niin. Joku olisi, että oispa vene. Voisiko sitä vuokrata siellä? No sanotaan, että mies on ajanut sen jo pari kertaa karikolle, että... Osh. Silleen se jälleen nyt, että vuokra-arvo on ehkä vähän heikko. Joo. Mut joo, ei siis en tiedä syytä, miksi niitä on ostettu. Et ei ole semmoista, että kun naapurilla on, niin pitää meidänkin saada tämä hieno vene. No on vaan niitä. Siis mutta ne on, että kun on tietty palkkataso, niin sit sitä on, että no voihan tuosta nyt veneen ostaa. Tommosen mä haluan. Mulla on rahaa siihen. Niin miksei. Niin se tavallaan musta se ei ole niin kuin taloudellisesti ongelmallista, jos sulla on varaa ostaa jotain ja sulla on varaa ylläpitää se. Ja silti sulla on varaa varautua tuleviin asioihin. Niin siis kyllähän rahasta saa nauttia. Niin, kyllä. Mutta kyllä mä niin kuin ymmärrän hirveän hyvin. Siis kun siis tavallaan tämä on tosi hyvä esimerkki, kun mä oon nyt... toukokuussa rupesin siis vuosien tauon jälkeen oikeasti maalaamaan. Joo. Ja siis mä oon aina tykännyt älyttömästi piirtää ja niin kuin tehdä siis kaikkea käsillä, mutta varsinkin piirtää, maalata tällaista. Ja palapelejä. Ja palapelejä ja näin. Ja mä rupesin, ja siis mullakin meni pitkään, mä koko siis oikeastaan sairausloman alusta asti mä rupesin miettimään sitä, että vitsi olisi ihana vaan maalata. Mulla meni yli puoli vuotta, että mä sain ostettua niitä kamoja, koska mun piti oikeasti, kun mulla ei ollut. Niin kuin, ja sitten kun haluaa maalata niin kuin oikeasti, niin niitä ei voi tehdä niillä niin kuin euron jotain Tigerin vesiväreillä. Tai vesiväreillä, vaan siis sä tarvit niin kuin silleen kuitenkin niin kuin tietynlaiset maalit ja alustat siihen, ja niin kuin pensselit ja näin. Ja vaikka ostin ihan perusedullisia ja näin, niin siis yhtäkkiä niin kuin sitä rahaa on mennyt ihan älyttömän paljon. Ja tietysti se, että jos ihminen tekee esimerkiksi 2 viikossa 12 taulua maalaten, niin voi ajatella, että sitä nyt sitten matskua tarvitaan. Mutta siis se, että siinä mä kyllä niin kuin jotenkin havahduin niin kuin pitkästä aikaa siihen, että miten paljon se, ettei ole varaa
niin vie oikeasti tavallaan tosi yksinkertaisen tuntuisia mahdollisuuksia. Et niin kuin just se, että jos mulla oikeasti olisi ollut mahdollisuutta säästöillä maksaa niitä niin olisi jäänyt maalaamatta. Niin olisi jäänyt se, ja kaikki se tunne ja kaikki. Et tavallaan niin kuin se, että jos oikeasti elää tosi tiukalla pitkään, ja ympärillä ihmiset, ihan vaan tämmöisiä perusharrastuksia tavallaan. Mulla ei niin maksullisia harrastuksia ole. Et jos ajattelet, että taisi niin semmoinen harrastus, niin onhan se oikeasti itse asiassa tosi turhauttavaa, koska sä et pysty toteuttaa, jos ei sulla ole rahaa. Kyllä se vie aika paljon niin kuin elämästä sitä mahdollisuuksia ja vapauksia sitten pois, kun et pysty niin kuin tekemään niitä juttuja, mitä haluaisit, ja toiselle niin kuin mitättömän tuntuisia juttuja, tai siis semmoisia, että ei se nyt niin paljon maksa, niin jos niin kaikkia laskee niin siis yhtäkkiä voi olla isoja kuluja, mutta toki sitten taas, että mä oon aina niinku jotenkin, koska niinku, että en ole vuosiin ostanut, on löytänyt kyllä muuten mielekästä tekemistä ja asiaa, niin mulla on ehkä aina ollut just se, että on tavallaan pystynyt niinku miettimään, että mun resurssit on nää, mä hyväksyn sen, että tässä hetkessä ne on nää, ja mitä mä tällä voin tehdä semmoista, mikä musta on kivaa, tärkeää ja niin edelleen. Niin se on ehkä se, että riippumatta niinku siitä tuloluokasta, tietyllä tavalla mä niinku varsinkin lähipiirissä ja ystäväpiirissä kehottaisin olemaan niinku avoin, keskustelemaan asioista, niinku uskaltautuu sanottaa sitä omaa tilannetta, koska ei ihmiset voi ymmärtää ja välttämättä edes tajuta, että todella sulle ei ole mahdollisuutta vaikka ostaa edes niitä niin sanotusti edes taidetarvikkeita. Se voi jollekin olla ihan absurdi, että ei tollaista ole mahdollisuus tehdä. Niin että se on pakko vaan uskaltaa sanottaa. Kyllä. Joo, kyllä se yleensä se avoimuus ja se puhuminen auttaa sit siihen, että voi murtaa sen jään ja ei tarvitse niinku esittää mitään. Niin. Ehkä se on just siinä, ja se on kallista se esittää. Se on kallista. Se on todella kallista. Se on luottokorttihommia sitten, jos joudut oikeasti niinku esittää, että sulla on massi, vaikka sulla sitä olisi. Kyllä. No mut hei, ihmisen elinkaari. Yksi mielenkiintoinen juttu, koska mä oon käsittänyt, että teillä on pikkusen sun miehen kanssa ollut tällaista kränää välillä. Ja me molemmat itse asiassa nähtiin joskus, siis siitä aikaa, varmaan keväällä, Instagramissa, mä en muista missä, mutta semmoinen hirveän hyvä kuvasarja, missä oli tavallaan tämmöinen ihmisen tietynlainen resurssien elinkaari. Eli kun me synnytään jo lapsena, niin meillähän on hirveästi aikaa ja energiaa, mutta meillä ei ole rahaa ollenkaan. Joo. Sitten tässä työiässä, työuravaiheissa, niin meillä on yleensä rahaa, alkaa olla, meillä on energiaa, mutta meillä ei ole tippaakaan aikaa. Ja sitten siellä loppupuolella, kun työura on pitkään takana tai alkaa olla eläkkeellä tai muuta, niin monella on sitten rahaa ja monella on aikaa, mutta ei ole energiaa. Niin miten tämä liittyy tähän teidän kinaan? Sä puhuit vaan, että jotenkin tämä teillä parisuhteessa välillä vähän tuo hireyttä. No tämä on, kato, kun itse on niin nuori ja virkeä, energiaa löytyy. Viriili. Sen suorastaan. Energiaa ja rahaakin löytyy, mutta sitten tuntuu, että ei ole koskaan aikaa. Kaikki päivät ja viikot on puukattu. Ilta 10 asti siellä rempalla saat huhkia. Ja sitten taas miehellä, sillä kyllä aikaa olisi ja siinä rahaakin olisi. Mutta siellä alkaa jo eläkeikä lähestyä. Niin se ei ole enää viriili. Ei se ole viriili, sillä ei ole energiaa. Niin sitten siinä, kun mä jaksasin siellä 10 asti rempalla maalata, niin se on ollut jo monta tuntia ihan niin kuin kotiin lähdössä. Ja sitten ollaan siinä, että eikös täältä voisi nyt jo lähteä. Niin tavallaan niin kuin se, mistä nyt tämä meidän ihmisen elinkaari, että pitää sitten antaa myös lupa tehdä niitä valintoja, tehdä niitä ostoja. Just jos niin puhutaan nuoremmastakin, että ajatellaan, että no eihän nyt kaikkia rahoja voi säästää, kun ei niitä voi sitten haudassa käyttää tyylisesti. Niin se, että se on kyllä niin kuin ihan totta. Ei kannusteta ylivelkaantumaan, mutta kyllä niin kuin kannustaa myös siihen, kokemaan että asioita. Tekemään ja kokemaan niitä asioita. Koska sitten kun sä oot siellä eläkeiässä, niin vaikka sulla olisi kuinka sitä aikaa ja rahaakin, mutta et sä vaan jaksa samalla lailla matkustella ja mennä ja tehdä ja vaeltaa jossain vuoristossa tai niinku vallottaa jotain huippuja, mitä ikinä onkaan. Niin kyllä se vaan niinku näin on, että aina se yksi elementti niistä, mikä puuttuu, niin se on vähän niin kuin elettävä niiden ehdoilla sitten. Tai sitten otettava just sieltä keski-ikäisen arjesta sitä aikaa, mitä ei just ole. Niin. Me ei olla kyllä keski-ikäisiä vielä. Sori, sä voit olla. Me ollaan vielä siellä rahattomien teinien joukossa. Ei, mutta tämä on oikeasti yksi. Ja toisaalta siinä tulee myös sit se, että okei, sillä elämän loppupäässä, kun sulla ei ole energiaa, niin okei, rahalla sä voit korvata sitä jonkun verran. Toivottavasti mun mies ei ole vielä elämän loppupäässä. Ei, mutta tarkoitan tätä teoriaa. Niin. Ja niin että sä voit rahalla korvata tiettyjä asioita ja näin. Mutta tavallaan myös siinä on se, että nimenomaan tässä
tässä hetkessä, kun sä oot siinä työelämässä ja näin, että jos sä pystyt rahalla kuitenkin vapauttaa aikaa, niin kuin jos miettii vaikka ihan jopa isompia ratkaisuja, osa-aikaisen työn tekemistä hetkittäin tai jotain tämmöisiäkin juttuja, niin mun mielestä niin kuin myös se, että muistaa, että tavallaan varsinkin rahalla sä pystyt tietyllä tavalla vapauttaa näitä kahta muuta resurssia. Mutta jos ei sulla ole aikaa eikä rahaa, niin sä et pysty tavallaan sä et pysty vaikka kuinka energiaa, mutta jos ei ole aikaa, niin jos ei sulla ole aikaa. Niin. Mutta sitten taas nuorena toisaalta niin mun mielestä kannattaa tehdä asioita myös sillä ajatuksella, että kun sulla on, vaikka ei sulla ole sitä rahaa, niin kun sulla on aikaa ja energiaa, niin sä voit keksiä ja lähteä rakentamaan ihan mielettömiä hienoja juttuja, mitkä voi myös tuottaa rahaa jollain aikavälillä. Ja sit sulla ei olekaan kohta enää sitä aikaa. Tämä kierre on valmis. Elämän ikuinen tasapaino. Joo. Mutta ehkä jos et löytäisi sieltä niitä, että rahalla voit ostaa sitä aikaa, eli voit tehdä vähemmän töitä. Tai vaikka ottaa sen siivooja ja vapauttaa itse siitä ja käyttää sen ajan sitten vaikka sen puolison kanssa olemiseen. Totta. Mulla on nyt puoliso hoitanut sen siivoamiseen ja kotityöt. Ai ihanaa, kun silloin niin, mutta sillä sitä energiaa. Siitä se energiakin lähtee. Siitä ne kinatkin lähtee. Se on just näin. Mutta hei, kinailkaa te siellä kotona. Me jatketaan kinailua täällä ja palataan taas ensi viikolla ja me aiotaan mennä vähän käymään läpi sitten niinku ihan taloudellisia meidän puolivuotiskatsauksia. Joo. Koska on kiva vetää vähän niinku tässä yhteen, että miten on mennyt eka puolivuosikas. Kyllä. Eli raha-avausta luvassa. Yes. Hei, ottakaa seurantaa Jenna Mattila Official ja Sanna Latvala sekä Raharesepti Instassa. Yes, palataan taas. Moi moi! Moikka!